jännä ottelu siinä mielessä, että jos PJK voittaa, niin ne voi nousta. Niin. Ja Ilves koittaa tietysti vielä palata myös sarjavoitosta. Joo, selvä, kiitoksia. Minkälainen ottelu on tullut? Todella mielenkiintoinen. 2 ykkösen parasta jengiä vastakkain, niin huippuottelu luo. Joo, kiitoksia. Tänään on kova vastustaja. Tänään on tiedossa todellinen futsal-peli, että kumpikin pelaa futsalia ja varmaan ihan huikea näytelmä. Panokset ei voisi isommat olla tässä vaiheessa. Joo, selvä, kiitoksia. Kiitos. No kyllä se ratkesi tohon meidän uskomattomaan taisteluun tänään, että niin kuin varmaan jokainen näki tuossa lopussa, niin kyllä me liuuttiin joka puolella ja taisteltiin. Puoliajalla päätettiin, että tää kääntyy ja kyllä se kääntyi. Joo. Mikäs alusta saavutus? Miksei? En tiedä. Vaikka kuinka puhutaan, että pitäisi nauttia ja olla rentona näissä peleissä, mutta kyllä varmaan vähän puristettiin siinä, että karkaili syötöt niin karkaili vastustajallakin. Isot oli panokset ja ehkä sen takia vähän hermostunut alkuun. Oliko Akatemia vaikea vastus? No kyllä me tiedettiin, että se on vaikea vastus. Ja kotona ainoa joukkue, kuka meidän kaatoi, niin ei voitunut niin takki auki lähteä tähän matsiin. Vaikea vastus oli ja hyvä vastus sen tarjosi tänään. Hyvä näin. Ja hieno lopputulos. Ihan uskomattoman hieno. Tätä nyt monta vuotta yritetty, niin nyt se on sit siinä. Joo, loistavaa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.